Silmäni avaan, Herra, sydämen silmäni, sun tahdon mä nähdään.
sinua. Herrani. Herrani. Father, we thank you tonight. Isä, me kiitetään sua tästä illasta. For the anointing of the Holy Spirit. Ja Pyhän Hengen voitelusta. We thank you for your presence. Me kiitetään sun läsnäolostasi. We thank you that you are Emmanuel, God with us. Me kiitetään siitä, että sä oot Immanuel, Jumala meidän kanssamme. The one who shall never leave or forsake us. Se, joka ei koskaan meitä jätä eikä hylkää. And I thank you for a manifest presence. Kiitos sun niinku siitä, että sun läsnäolos tulee tänne paikalle konkreettisesti. I thank you for the power of your spirit. Kiitos sun Pyhän Hengen voimasta. And I thank you as we stand here in your answer tonight. You shall move. Ja kiitos, kun me seistään täällä tänään ja otetaan vastaan, niin sinä liikut täällä. Move upon every heart. Liikut joka ikisen sydämen yllä. Bringing the sinner to repentance. Tuoden syntiset parannuksen teon paikalle. Bringing the fire of God to every believer. Tuoden Pyhän Hengen tulee joka ikisen uskovan ylle. Healing the sick. Sairaat parantaen. Delivering the oppressed. Ja vapauttaen kaikki painostuksen alla olevat. And I pray tonight your kingdom will come with power. Ja mä rukoilen, että tänä päivänä sinun valtakuntasi tulee voimassa esiin. They will touch even those who are watching by way of internet. Ja se koskettaa myös niitä, jotka katsoo internetin kautta. I thank you for a wave of healing and virtue flowing in this place. Mä kiitän siitä voitelusta ja siitä virrasta, joka tuo parantumisen mukana, joka tässä paikassa virtaa. Touch every hungry heart. Kosketa joka ikistä nälkäistä sydäntä. Fill every thirsty soul. Täytä joka ikinen nälkäinen sielu. Let us not be the same after tonight. Älkäämme olko enää samoja tämän illan jälkeen. I pray we shall be infused with power. Mä rukoilen sitä, että meidät oikein voimaannutetaan voimalla. And the name of Jesus will be glorified. Ja että Jeesuksen nimi tulee kirkastetuksi. If you believe that, say amen. Jos sä uskot tähän, sano aamen. Amen. Amen. Hallelujah. You may be seated in God's presence. Saatte istua Jumalan läsnäoloon. Hallelujah. Hallelujah. I got some good things to share with you before we continue the service and go into the message. Mulla on muutama hyvä juttu, mistä haluan jakaa teille ennen kuin mennään ihan siihen pääkokouksen aiheeseen. I also want to greet our online audience that is watching via Facebook and YouTube. Mä haluan myös tervehtiä teitä kaikkia, jotka katsotte Facebookin ja YouTuben kautta. Many different pages. On monia sivuja, millä tää tullaan näyttämään. So we are glad that you're connecting from America, from Finland, from different cities. Me ollaan kiitollisia Brazil. Siitä, että te olette katsomassa Suomesta, Amerikasta, Brasiliasta ja monista muista paikoista. And we believe the same anointing that is touching this place will touch your life. Ja me uskotaan, että se sama voitelu, mikä täällä liikkuu, se tulee koskettaa siellä kotikatsomoiden ääressä. Amen. I want to greet my wife that is watching. Mä haluan myös tervehtiä mun vaimoa, joka katsoo. Much love to you. Paljon rakkautta sinne vaimoni. Minä rakastan sinua. I love you. Amen. Amen. It's good to be here in Finland. On hienoa saada olla täällä Suomessa tänään. I feel at home. Mä tunnen olevani kotona, kun mä tuun tänne. I could sing a little bit in Finnish. Mä osaan jopa laulaa vähän suomeksi. But it's good to be here. I have some announcements to share with you. Mulla on muutamia asioita, mistä mä haluan jakaa teille. We have some books available in the back. Täällä on mahdollisuus saada muutama kirja ostettua tuolta takaa. This one is called Being You, The Pathway to Discover Your True Identity. Tämän kirjan nimi on Löydä itsesi, reitti, kuinka voit löytää sinun todellisen identiteettisi. That's a powerful book with a lot of scriptures and who God called you to be. Ja tää on väkevä kirja ja täällä on todella paljon eri raamatun paikkoja ja kaikki se kertoo siitä, kenekä Jumala tai keneksi sinut Jumala kutsui todella. If you ever struggle with who you are, jos sä koskaan oot niinku kärsinyt siitä, että on vaikea niinku
ymmärtää, että kuka mä oikein oon. You need to get solid in the word on how, on who you are according to God. Niin sun täytyy löytää ne sanan totuudet sun elämään, että mitä Jumala sanoo, että kuka sä oot Jumalan mielestä. So this book will help you have a proper foundation on the word on who you are. Joten tää kirja, tää on semmonen työkalu, jonka avulla sä saat semmosen kunnon perustan, että sä voit tietää Jumalan sanan perusteella, että kuka sinä oikeasti olet. As you get the book at the end, or you purchase the book, you are being blessed because the material is going to help your faith. Ja kun sä ostat tämän tilaisuuden jälkeen, niin sä tuut siunatuksi, koska se tulee auttaa sun hengellisessä kasvussa. And you're also helping fund the ministry as we go around the world preaching the gospel. Ja sä autat myös meitä jatkamaan tätä evankeliumin levittämistä ympäri maailmaa. So I highly recommend you get this book. Joten mä suosittelen väkevästi ja kehotan ostamaan tämän kirjan. And also this one is called Three Metrics of the Heart. Ja tämän kirjan nimi on kolme niin kuin tavallaan mitta-asteikkoa sun sydämestä. How you can evaluate your walk with the Lord according to the Bible. Miten sä voit arvioida sun omaa vaellusta Kristuksessa Raamatun mukaisesti? There are three ways that God measures your walk with him. On kolme tapaa, millä Jumala mittaa sinun vaellusta hänen kanssaan. So in this book I bring this revelation to you of how you should evaluate yourself. Joten tässä kirjassa mä annan teille niin kuin sen tiedon, että miten sä voit itse katsoa, että miten tämä jumalasuhde nyt oikein toimii. A lot of people spend time evaluating and you know judging others. Monet ihmiset niin käyttää paljon aikaa siihen, että ne arvioi ja tuomitsee muita. I don't like that preacher. En tykkää tosta saarnamiehestä. He shouts too much. Hän huutaa liikaa. I don't like that church. En tykkää tosta seurakunnasta. I don't like this. I don't like that. Mä en tykkää tästä tai tuosta. And they have fingers pointed to every person. Ja sormi osoittaa joka ikistä ihmistä. They are critical of everything and everyone. Ollaan kriittisiä kaikkea ja kaikkia kohtaan. But they never take time to examine themselves. Mut he ei koskaan ota aikaa tutkiakseen omaa itseänsä. I wish they would just stop and look into their hearts and evaluate their own hearts. Mä toivoisin, että joka ikinen meistä tekisi tarkastuksen omalle sydämelle. So this book is a call for self-examination. Joten tämä kirja, tämä on tutkimus sille itsearvioinnille, että missä mä meen oikein. If you truly want to know that if you're on fire for God, you need to get this book. It's going to bless you. Jos sä haluat todella tietää, että ootko sä tulessa Jumalalle, niin osta tämä kirja ja se tulee siunaa sua. This other one is my mother's book, Pastor Maria Falco, Raising Intercessors for the Last Hour. Ja tämä viimeinen kirja, mistä mä mainitsen, niin tämä on Marie Falcon kirjoittama, mun äitini kirjoittama. Ja tässä tämän otsikkoon löydetään tai nostetaan esiin lopun aikojen esirukoilijat. That's about prayer. Se on rukouksesta. And the supernatural power of prayer. Ja siitä yliluonnollisesta voimasta, joka liikkuu, kun rukoilee. There are a lot of testimonies of the supernatural in this book that will activate your faith to pray. On monia asioita, mitä tämä kertoo, tämä kirja, mikä aktivoi sun uskoas. And I believe that the people of God should pray more in this hour we're living in. Ja mä uskon, että meidän kristittyjen tulisi tässä ajanjaksossa ja tässä lopun ajassa rukoilla enemmän. God is calling his church to pray. Jumala kutsuu kirkkoansa rukoilemaan. But you need scriptural basis to know how to pray. Mutta sä tarvit sanan mukaista tietoa, että miten rukoilla oikein. So this book is filled with testimonies and scriptures that will help your prayer life. Joten tämä kirja, tämä on täynnä todistuksia, täynnä sananpaikkoja, joka auttaa sun omaa henkilökohtaista rukouselämää. So you might as well just get all the three books that are out there. Joten at the end. Varmaan olisi järkevintä, että hommaat nämä kaikki kolme kirjaa, saatte tuolta lopusta sitten kokouksen jälkeen ja sä tuut siunatuksi. Next thing I want to say, ja seuraava, mitä mä haluan sanoa, is that as a ministry we open up so you can come on mission trips with us. Meidän palvelutyö, me ollaan avattu tätä meidän palvelutyötä sillä tavalla, että kun me tehdään lähetysmatkoja, niin kuka tahansa teistä voi hakea ja osallistua sellaiseen. We have taken over 100 people to the mission field. Me ollaan viety yli 100 ihmistä lähetyskentille. We've been to the Philippines, we've been to Uruguay, Brazil several times.
Uruguayssa, Filippiineillä, Brasiliassa monia kertoja. Dominican Republic. Dominikaanisessa tasavallassa. And now there's a new trip that has just opened up. Ja nyt on uusi reissu, mikä tullaan tekemään, joka juuri auennut. We are going to Portugal in September. Ja me ollaan menossa siis syyskuussa Portugaliin. For a week of revival and missions in Portugal. Viikoksi herätystä varten ja tekemään palvelutyötä Portugaliin. And I believe if you come with us, there will be an activation of faith and impartation of your life. Ja mä uskon, että jos sä tuut meidän mukaan, niin Jumala aktivoi sinut sun uskon elämän ja sä saat impartaatio siitä uskosta ja siitä kaikesta, missä mekin kävelemme. We're going to orphanages as well and ministering to the poor. Me käydään myös orpokodeissa ja tehdään siellä hyvää näille lapsille ja kaikille, mennään myös köyhien keskuuteen. We'll do revival meetings and conferences. Me tehdään herätyskokouksia, konferensseja. And we'll train, equip you to pray for the sick. And see the power of God moving through your life. Ja me koulutetaan sut rukoilemaan sairaiden puolesta ja sä saat sen jälkeen nähdä kuinka Jumala käyttää sua sillä alueella. Amen. Amen. Marco, come here. And then also Rita Lisa, do you want to share a little bit? Come. Rita Lisa was with us in Uruguay. Rita-Liisa oli meidän kanssa Uruguayssa, Filippiineillä ja Brasiliassa ja Dominikaanisessa tasavallassa. Hän on matkustanut melkein kaikkein eniten meidän kanssa. So maybe she's the one that traveled the most with us. Ehkä hän on se, joka on eniten ollut meidän four mukana, nations with us. Koska hän on käynyt jopa neljässä maassa meidän kanssa. So I want her to share with you how the trips were and why you recommend that they go. Ja mä haluan, että hän jakaa nyt jotain siitä, että miksi tämmöiselle reissulle olisi hyvä lähteä. Okei, mä puhun suomea. Joo. Suosittelen todella, jos koette, että sydämissänne, että Jumala kutsuu teitä. I recommend highly that if you feel that God is calling you to leave somewhere, jossain kaukana, even if it would be far away, like those places that I went to was far away, and I'm compared to the things quite old, but God doesn't look for the age, but he calls everybody who are willing to go, and the heart is open to serve. Ne on ollut ihan huikeita matkoja, mun elämäni parhaita silleen. And they have been amazing trips. They have been the best of my life. I followed Jesus more than 50 years, but still, those trips with Hermes, they have been. On ollut tosi niin kuin semmoisessa voitelussa. In such an anointing that we walked, we can walk in the same anointing that Hermes walks. You just join the anointing and it will flow and all those healings starts to happen also. God showed me, the Philippines was the first one I went to. Minäkin haluaisin nähdä, että and I was also willing to see that somebody is getting healed like niin, in front Jumala of my eyes. So God showed me that hänellä there is a little girl and one of the arms was somehow mä like not sanoin, functioning. Be healed. I said, parane. And it was healed. Oli aivan innoissaan. And she was very happy. Ja siinä sitten seuraava oli ihan semmoinen myöskin käsijuttu silleen. And the next one was also arm thing. Astuin muutaman askeleen eteenpäin, niin siellä oli semmoinen nainen, jolla oli kyynärpää. From that small girl and there was some problems with the elbow of a lady. And very simply, I just say, be healed in Jesus' name. Ja hän myöskin sitten innostui silleen, kun se oli välittömästi, hän tuli. And she was also very excited because it was like instantly healed and she started to wave her hands. Se oli ihana, kun näkee näitä. And it was so amazing when we saw this kind of things happening. Ihana vahvistus sinne. And it was also confirmation to me toimii, that God can work siellä, there tiimi on in a team. Juttu. It's a good thing. Amen. Jokaisen tiimiläisen
kohdalla Jumala toimii. And all the team's member, God is working. Tai ollaan sen alaisuudessa, niin well, se on the same way that in the leader. Kyllä and it's very amazing. Suosittelen. Näitä on paljon isompiakin ihmeitä tapahtu Brasiliassa ja silleen, mutta niistä menisi. En nyt tässä kerro ihan kaikkea. Saatte itse nähdä, kun lähdette matkaan. So there is even bigger miracles that there has happened, but I don't tell everything that has happened, but you can see it your own eyes when you come to the journey with us. Tule to Portugal, tule. Tule Portugaliin. Come to Portugal with us. Marco, by the way, her son went to the Philippines. Hänen poikansa tuli meidän mukaan Filippiineille. And he met his wife there in the mission trip. Ja siellä lähetysmatkalla hän tapasi puolisonsa. They are married now and have one a child. Ne on nyt naimisissa ja heillä on yksi lapsi. So if you're single, jos sä oot sinkkuna siis, and you want to be married, ja haluat päästä naimisiin, maybe your husband and your wife is in the mission field in Portugal. Maybe. Ehkä se mies tai nainen, joka Jumala on varannut sulle, saattaa löytyä know. Sieltä Portugalin lähetyskentiltä. Sä et koskaan sitä tiedä. But Marco was with us in Brazil. Marco oli meidän mukana Brasiliassa. And he was baptized in the Holy Ghost in the trip to Brazil. Ja hänet kastettiin, Jumala kastoi hänet pyhällä hengellä siellä matkalla. A little bit of what he saw in Brazil. Hän saa nyt jakaa vähän, että mitä siellä tapahtui. Joo, olin 1,5 vuotta sitten syksyllä Hermeksen ja hänen vanhempiensa kanssa Brasiliassa lähetysmatkalla. 1.5 year ago I was in Brazil with Hermes and the parents in the mission trip. Tosiaan minut kastettiin sillä sen reissun aikana pyhällä hengellä. And God baptized me with the Holy Spirit during that journey. Ja se oli todella antoisa reissu. And it was so amazing journey. En ole koskaan aikaisemmin elämäni aikana nähnyt niin paljon parantumisia. He has never seen that many healings that he was witnessing during that journey. Ihmisten kehosta lähti kasvaimia. I saw tumors disappearing. Myöskin netin kautta, ei pelkästään siitä, että ihmiset olivat fyysisesti läsnä, vaan myöskin netin kautta tapahtui parantumisia. Also through online channels, it wasn't only the people who were there at the spot, but also the people who watched us online, they were also healed. Niska, selkäkivut hävisivät. Neck pain, getting healed. Päänsäädyt hävisivät. Headaches were disappearing. Erilaisia ihmeitä tapahtui. Different kind of miracles happened. Ja erittäin paljon ihmisiä tuli uskoon. And so many people got saved also. Olemme nyt lähdössä nyt tämän vuoden syyskuussa 10-18 päivä Portugaliin. This year September we are leaving to Portugal 10th to 18th of September. Ja otamme hienon porukan Suomesta mukaan. And we are going to bring a nice big crew from Finland with us. Amen. Ja olette todella tervetulleita. And you are warmly welcomed. Niin kuin sanotaan, tällaisen lähetysmatkan jälkeen et ole enää samanlainen kuin ennen sitä. Like it said that after this kind of mission trip you will never be the same. Tapaamme Portugalissa. Tervetuloa. See you in Portuguese. Welcome. Amen. Praise God. Amen. Amen. So if you want to know more information, talk to Marco at the end. Jos haluat lisää informaatiota näistä tästä lähetysmatkoista, niin Markulta voi kysyä tuolla. Hän seisoo tuolla myyntipöydän vierellä. He'll be by the table with the books and also the information how you can go to Portugal with us. Hän myy näitä kirjoja ja samalla hän jakaa sitä tietoa, että miten voi tulla Portugaliin meidän mukaan. I want to see you there. Mä haluan nähdä sinut juuri siellä. If you say, pastor, I got no money to go. Jos sä sanot, että pastori, mulla ei ole rahaa lähteä. I've seen people who had no money, they prayed and God provided for each one of them. Mä oon nähnyt, kun ihmiset, joilla ei ole ollut rahaa lähteä matkaan, rukoilee ja Jumala antaa sen kaiken, mitä tarvitaan. We even help them fundraise and don't allow money to be an excuse. As to why you can come. Me ollaan myös autettu siinä rahan keruus, jos on ollut tarvetta, mutta älä anna sen rahan olla tekosyy, miksi et voisi tulla. If God wants you there, he's the provider, he'll provide for you. Jos Jumala haluaa sinut sinne mukaan, hän on Herra meidän huolenpitäjämme ja hän kyllä antaa kaiken, mitä tarvitaan siihen reissuun sitten. I want to call Pastor Jarno. Mä haluan pyytää pastori Jarnon. He got a message before I preach. Hänellä on sanoma ennen mun sanomaa. And we'll continue the service. Ja sen jälkeen jatketaan tätä
kokousta. Halleluja. Se on juuri niin kuin Herve sanoi ja niin kuin nämä ystävät täällä todisti. Ja yksi varmin tapa päästä Jumalan mielisuosioon taloudessa on kylväminen. Ja mä oon ollut 2 kertaa pastori Hermeksen mukana Brasiliassa. Ja kummallakaan kerralla mulla ei pitäisi olla mitään inhimillistä mahdollisuutta lähteä sinne. Mutta Pyhä Henki puhuu molemmilla kerroilla, että kylvä tietty summa ensin Jumalan valtakuntaan. Ja kun mä olin kuulijainen siinä, että mä kylvin sen tietyn summan, mikä oli merkittävä mun tuloihin nähden. Huomaa, se oli merkittävä. Niin Jumala avasi erilaisista kanavista lähteet niin, että ne matkat tuli maksettua. Ja oli rahaa syödä siellä ja tuoda tuliaisiakin vielä. Tiedätkö, Jumala avaa ovet. Mutta ensin piti päättää lähteen. Tiedätkö, rahat ei tullut ensin, vaan mun piti tehdä päätös ensin. Ja sitten ovet alkoi aueta. Kylvämisen päätöksen kautta. Luukkaan evankeliumissa luvussa 8 jakeessa 1-3 luetaan nämä jakeet. Sen jälkeen Jeesus vaelsi kaupungista kaupungiin ja kylästä kylään saarnaten ja julistaen Jumalan valtakunnan evankeliumia. Hänen kanssaan olivat ne 12 ja muutamat naiset, jotka olivat vapautettu pahoista hengistä ja parannettu taudeista. Näitä olivat Maria, joita kutsuttiin Magdalan Mariaksi ja josta oli lähtenyt ulos 7 riivaajaa. Johanna, Herodeksen taloudenhoitaja, Kuusaksen vaimo ja Susanna sekä useita muita naisia, jotka palvelivat heitä, arvatkaapa millä? Varoillaan. He palvelivat Jeesusta varoillaan. Mitä Jeesus oli tekemässä? He kulki opetuslasten kanssa kylästä kylään. No mitäs me tehdään parhaillaan? Me kuljetaan kylästä kylään. Kuopio on semmoinen keskikokoinen kylä. Tuossa Muoliman napa, sitten tämä Joensuu on aika mukavan näköinen kylä tässä. Huomenna me mennään Lappeenranta nimiseen kylään, josta me saatiin tänne jo vahvistuksia tänään mukaan. Sitten me mennään Kouvola nimiseen kylään ja sitten me mennään Espoon nimiseen kylään. Me kuljetaan kylästä kylään, saarnataan Jumalan valtakunnan evankeliumia. Tehdäänkö me raamatullisia asioita? Tehdään, aamen. Ja se on vaatinut uskoa, että me lähdetään kulkemaan näin ja että me pyydetään tuolta vetten takaa ystävät tänne palvelemaan. Ja alkuperäisessä suunnitelmassa oli, että pastori Hermes tulisi yksin tänne meidän kanssa. Mutta he on paljon tehnyt työtä niin, että hänen vanhempaansa pastori Hermes seniori ja hänen vaimonsa Maria on ollut mukana. Ja Jumala kuuli heidän sydämen kaipauksen. He ajatteli, että olisipa mukava tulla Suomeen ja tulla palvelemaan tänne. Ja tiedätkö, Amerikassa Jumala avasi vanhemmille jo mahdollisuuden, että siellä eräs henkilö halusi kylvää heidän matkalippuihin, että he saattoi lähteä mukaan. Miettikää, Jumala avasi jo oven kuukausia sitten, että tämä on mahdollista. Mutta meillä on täällä vielä näitä. Mä mielelläni maksasin pastori Hermeksenkin lipun. Vaikka hänen vanhempaansa liput on jo maksettu, mutta hänen lippu olisi kiva maksaa. Olisi kiva, että nämä matkakulut ja kaikki lähetyskulut, mitä me täällä tehdään, saataisiin myöskin katettua. Ja nyt on se mahdollisuus, niin kuin tässäkin oli, että oli näitä naisia. Ja miehet, te saatte olla tänään mukana. Ei syrjitä ketään sukupuolen perusteella täälläkään. Niitä, jotka palvelee Jumalan valtakuntaa varoillaan, tekee mahdolliseksi sen, että evankeliumia julistetaan. Ketkä haluaisi olla mukana tässä? Ei ole väliä, onko se iso tai pieni se sun kylvä, mutta jos sä haluat olla mukana, niin nyt on se mahdollisuus. Tiedätkö, jos meiltä loppuu diisseli kesken tai bensa kesken, niin se tarkoittaa sitä, että meille saattaa tulla epäuskoa siihen, että me ensi kerralla uskalletaan järjestää. Mutta jos me yhdessä suomalaisina, Jumalan lapsina, rakastetaan Jeesusta ja halutaan nähdä herätys tässä maassa, niin voidaan myös antamalla rohkaista toinen toisiamme, että kannattaa julistaa evankeliumia vielä tässä maassa. Mä tiedän sen itse. Mä olen saanut vastaanottaa sitä rohkaisua. Ihmiset on antanut taloudellisen lahjan, niin kuin kerroin, että voi lähteä Brasiliaan asti julistamaan, Intiaan asti julistamaan ja milloin minnekin.
Mutta mä tiedän myös omasta kokemuksesta, kuinka siunattua on olla itse antamassa. Ja nähdä se ilme, kun sinä annat jotakin, mikä siunaa oikein kunnolla. Ja kun ihminen huomaa, että hei, minä en ansaitse tätä. Mutta kun kyse ei olekaan ansiosta, vaan Jumalan rakkauden vaikuttavasta teosta. Antajalle tulee vielä siunatumpi olo kuin vastaanottajalle. Ja tiedätkö, sen läpimurron mä haluaisin nähdä myös Suomessa, että meillä on sellainen antajan sydän, että me paljon mieluummin annamme kuin otamme. Ja niin ihana kuin se diesel olisikin ilmasta, tai niin ihanaa kuin meillä olisi oma lentokone, joka lentäisi pyhällä hengellä ja voimalla, ja sitä ei tarvitsisi tankata, ja kaikki olisi ilmasta. Niin ihanaa kuin se olisi. Eikö olisi ihanaa? Ja ehkä me kerran taivaassa ollaan siinä tilanteessa, että me vaan liikutaan, sujahellaan paikasta toiseen. Tai ehkä Filippuksen voitelu vielä tulee tähänkin maailman aikaan niin, että me vaan sujahellaan paikasta toiseen. Se olisi niin helppoa ja niin mahtavaa. Ja mä ehkä haluaisin nähdä sen myös omassa elämässä. Mutta siihen asti, kun meillä ei vielä tätä ole, niin meillä on mahdollisuus tehdä se, mikä oli totta jo 2000 vuotta sitten, että jotkut palveli Jeesusta ja opetuslapsia omilla konkreettisilla varoilla. Tänään meillä on mahdollisuus tehdä se niin, että täällä paikan päällä lähtee ihan tuommoiset perinteiset kolehtihaavit liikkeelle. Ja voit sitä perinteistä käteistä sinne laittaa. Sitten meillä on tämmöisiä modernimpia systeemejä myös mukana. Tuolla kirjapöydän luona on QR-koodi, mistä voit Mobile Paylla laittaa. Jos sulla on Mobile Pay, niin käyt vaan lukemassa sun kännykällä sen siitä. Ja laitat sen haluamaan summaan ja sitten se liike näin, niin se homma toimii sillä. Tai sitten mä oon tuossa takana kohta myöskin korttipäätteen kanssa, niin voit korttipäätteellä antaa. Ja mikä se olisi sen parempaa kuin saada antaa siunattuna, niin eikö niin, että me siunataan tämä kannettava lahja. Isän Jeesuksen nimessä. Puhu meidän sydämille se, mitä me saadaan tänään olla antamassa, mitä me voitaisiin olla kylvämässä ja millä me voitaisiin olla palvelemassa taivasten valtakuntaa meidän varoilla. Kiitos Herra, että me ei tänäänkään tarvitse tehdä sitä pakosta, vaan iloiten ja riemusta ja rakkaudesta Herra sinua kohtaan, kunnioituksesta ja palvonnasta sinua kohtaan. Kiitos Jeesus, että siunaa tänään jokasta, joka on tässä antamishetkessä ja siunaa erityisesti sellaisiakin, jotka haluaisi antaa, mutta ei ole tällä hetkellä mahdollisuutta tehdä sitä. Niin, että olisi kylvösiemen siellä vakkasessa, minkä saa kylvää ja nähdä, kuinka se lisääntyy ja kasvaa ja tuottaa hyvää hedelmää. Ja kiitos Jeesus, että rohkaise meitä ottamaan myöskin uskon askeleita. Niitä, kenelle on uskottu enemmän, niin myöskin kylvämään enemmän ja näkemään, kuinka Herra sinä todella ilmestyt ja vaikutat meidän antien kautta. Kiitos Jeesus, että murrat kaikkia köyhyyden ikeitä ja kurjuuden ikeitä Jeesuksen nimessä. Vapauta mammona hengestä, vapauta kaikesta taloudellista pelosta ja ahdistuksesta, mitä tämän päivän maailma meidän sydämimmekin syöttää. Kiitos Herra, että me ollaan riippuvaisia sinusta ja sinun valtakunnan taloudesta. Ja kiitos Herra siitä, että siihen taloudenhoitoon me voidaan aina luottaa ja siinä on turvallista olla Jeesuksen väkevässä nimessä. Aamen. Tulisiko Soile ja Sari johdattaa meidät ylistäen antamaan ja sitten kun me ollaan annettu, niin kohta kuulen paukku. Ootko valmis siihen? Halleluja.
feet right now. Seiso jaloillesi juuri nyt. Lift your hands to heaven. Nosta kätesi taivasta kohden ja laula meidän kanssa. Me annetaan kaikki kunnia sinulle, Herra. We give you all. Come on. We give you all. It's louder. Lujempa. Glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy. O tarvollinen. Worthy to be. Come on, lift it up. To the Lord right now. We give you all. We give you all the glory. We worship you. We worship you. Worship the King. Here tonight. Hän on täällä tänään. We worship you. There's healing in his presence. Tässä paikassa on parantuminen. I feel the presence of the Lord. You can play the keyboard right now. Pyhän Hengen läsnäolon. I feel the Lord wants to touch hungry hearts. Jumala haluaa koskettaa nälkäisiä sydämiä. You did not come here to be entertained. Sä et tullut tänne viihdytettäväksi. You didn't come here to watch just a preacher. Sä et tullut katsomaan pelkkää saarnamiestä. But you've come here to meet Jesus. Vaan sä oot tullut tänne Jeesusta tavateksi. He is the reason why we are here. Hän on se syy, miksi me olemme täällä. He is the reason for this meeting. Hän on se syy, minkä takia tämä kokous on järjestetty. This is not about a man, this is not about a ministry. Tässä ei ole kysymys miehestä eikä mistään palvelutyöstä. It's about lifting up the name of Jesus, the name that is above every name. Vaan kysymys on siitä, että nostetaan Jeesus nimeä, joka on nimi yli kaikkien nimien, niin ylös. And Jesus said, if I be lifted up, I'll draw all men to me. All men will come. Ja Jeesus sanoi, että kun minut nostetaan ylös, niin kaikki ihmiset tulevat minun luo. As we lift up the name of Jesus, kun me korotamme Jeesuksen nimeä, people are coming to his presence. People are being healed. People are being delivered. As we lift up the name of Jesus. Ja kun me nostetaan ja korotetaan ja ylistetään Jumalan nimeä, hänen läsnäolonsa tulee ja ihmiset vapautuu, parantuu ja pelastuu. He'll draw man to himself. Hän vetää ihmisen puoleensa silloin. And tonight is a night of encounter. Ja tänään on kohtaamisen ilta. Tonight Jesus is knocking at the door of your heart. Tänään Jeesus kolkuttaa sun sydämen ovella. Will you let him in? Päästätkö hänet sisään?
to come in and change everything. Tullakseen sisään ja muuttaakseen kaiken. I don't know how you came to this meeting tonight. En tiedä minkälaisena tulit tänne tänään. But I want to declare, no matter what the situation looks like. Mutta mä haluan julistaa ja että ei väliä minkälaiselta sun tilanne juuri nyt näyttää. With Jesus, all things are possible. Jeesuksen kanssa kaikki on mahdollista. And there's always hope in the Lord. Ja Jeesuksessa on aina toivoa. And his anointing is here to destroy every yoke of bondage. Ja hänen voitelunsa on täällä tehdäkseen tyhjäksi kaiken perkeleen teon. To deliver those who are oppressed by the devil. Ja vapauttaakseen ne, jotka ovat saatanan vangitsemia. To give joy to those who are sorrowful. Ja antaakseen iloa niille, jotka ovat surullisia. To restore hope to the hopeless. Ja ennalle asettaakseen toivon toivottomille. To provide for those who are in need. Ja antaakseen siunauksen heille, jotka ovat tarpeessa. When Jesus comes in the scene, something will happen. Ja kun Jeesus tulee paikalle, jotain aina tapahtuu. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Kiitos, Isä. Just put your hand on your shoulder's neighbor right now. Pistä naapurin olalle kätesi juuri nyt. Shetarama, begin to pray for him and for her right now. Rukoil hänen tai whatever he came expecting, he'll receive. Että hän saa sen, mitä hän tuli odottaa. That there'll be a flow of the Holy Ghost. Että se Pyhä Hengen virta. That there'll be an anointing that will destroy every yoke. Ja että se voitelu tuhoaa kaikki siten. Maybe he came here believing for a miracle. Ehkä hän tuli tänne uskoen ihmeeseen. Let this night be a night of miracles. Olkoon tämä ilta ihmeiden ilta. Maybe he came believing or she came believing for breakthrough. Let tonight be a night of breakthrough. Ehkä sä tulit uskoen tänne johonkin tiettyyn ihmeeseen. Olkoon tänään läpimurtoilta. Me uskomme, että kaikki on mahdollista. If you believe, you'll see the glory of God being manifested. Jos sinä uskot, niin saat nähdä Jumalan kirkkauden manifestoituvanne. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Hallelujah. I want to pray for every person that needs prayer tonight. Mä haluan rukoilla tänään kaikkien puolesta, jotka tarvitsevat rukousta. If you can open your Bibles with me. Jos sä voit avaa sun raamattus mun kanssa. In the book of Romans. Roomalaisten kirjeestä. Chapter 1. 1. We're going to go to verse 16. Ja meidän 16 jakeeseen. We got the best message and the only message that can help humanity. Meillä on paras ja ainoa sanoma, mikä voi auttaa ihmiskuntaa. Listen to me right now. The problem of humanity has always been sin. Ja ollaan nyt ihan rehellisiä. Ihmiskunnan ongelma on alusta lähtien ollut aina se synti. If I ask you a question, what is the main problem of mankind? Jos mä kysyisin sulta, mikä on ihmiskunnan suurin ongelma? People may say, oh, it's global warming. Ihmiset ehkä sanois, joo, se on se ilmaston lämpeneminen. Amen. Look at all that snow over there. Amen. But amen. Katoppa kaikkea tota lunta tuolla, mutta joka tapauksessa amen. Oh, it's economic problems. Tai sit se on taloudelliset ongelmat. Oh, it's a political problem. Tai poliittinen ongelma. It's a health problem. Tai terveysongelma. It's this nation, that nation. Toi tai tämä valtio. You may say whatever you want, but let me tell you what the main problem of humanity is, the root of all the problem that we have today in the world. Sä voit sanoa ihan minkä tahansa syy, mutta anna mä kerron teille, mikä on se syy ja seuraus ja mikä on se täysin niinku varma syy, että minkä takia kaikki on näin huonosti. It's something called sin. Sen nimi on synti. Sin was the problem of humanity from the very beginning. Synti oli ihmiskunnan ongelma alusta saakka. God created the world perfect. Jumala loi maapallon täydelliseksi. Man was perfect. Ihminenkin oli täydellinen. There was no problems. Ei ollut mitään ongelmia. There was no sickness. Ei ollut sairauksia. There was no violence. Ei ollut väkivaltaa. There was no death. Ei ollut kuolemaa. The very thing that brought all the problems in the world. Se asia, mikä toi nämä kaikki ongelmat maailmaan.
is when man committed sin. Oli se, kun ihminen teki syntiä. When man broke the laws of God and disobeyed God. Kun ihminen rikkoi Jumalan lakia vastaan ja rikkoi hänen tahtoansa vastaan. All evil you see in the world today is a direct result of sin. Kaikki se pahuus, mitä sä näet maailmalla juuri nyt tälläkin hetkellä, niin se on kaikki suoraa seurausta siitä synnistä, mitä ihminen teki. And the Bible says the wages of sin is death. Ja Raamattu sanoo, synnin palkka on kuolema. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Mutta Jumalan armolahja on ikuinen elämä Jeesuksen Kristuksen kautta. And the Bible says all of us have sinned and fall short of the glory of God. Ja Raamattu myös sanoo, että kaikki meistä on syntiä tehneet ja Jumalan kirkkautta vailla. And God provided a solution to the problem. Ja Jumala tarjosi myös ongelmaan ratkaisun. He did not leave humanity abandoned. Hän ei jättänyt ihmiskuntaa hyljätyksi. He provided the perfect solution to the problem of sin. Vaan hän tarjosi täydellisen ratkaisun tähän syntiongelmaamme. The Bible says, "For God so loved the world." Raamattu sanoo, että niin on Jumala maailmaa rakastanut. That He gave His only begotten Son. Että hän antoi ainokaisen poikansa. That whoever believes in Him. Se, että kuka tahansa häneen uskoo. Shall not perish. Ei hukkuisi. But have everlasting life. Vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. When God saw humanity. Kun Jumala näki ihmiskunnan. He did not send an angel to help humanity. Ei hän lähettänyt enkeleitä auttamaan meitä. He sent the best he had. Hän lähetti parhaansa mitä hän pystyi. His only son. Hänen ainoan poikansa. And the Bible says he died on the cross. Ja Raamattu sanoo, että hän kuoli ristillä. A cruel death. Se oli julma kuolema. To pay the penalty for the sins of the whole world. Maksaakseen sen rangaistuksen hinnan koko maailman puolesta. That if any man or woman comes to him from anywhere in the world. Että jos kuka tahansa mies tai nainen mistä tahansa maapallosta tulee hänen luoksensa. From Finland, from Brazil, from America, from the Philippines, from anywhere. Amerikasta, Filippiineiltä, Suomesta, mistä tahansa. Anyone that comes to him shall be saved. Kuka tahansa joka tulee hänen luoksensa, hän pelastuu. And that's the greatest message we have. Ja se on se paras sanoma mitä meillä on. The good news is you don't have to live in sin anymore. Se hyvä uutinen on se, sun ei tarvi enää elää synnissä. You don't have to live in bondage anymore. Eikä sun tarvi elää enää siteissä. You don't have to live under the power of the devil anymore. Eikä sun tarvi enää elää perkele valtaa joutuneena. There's one who came and he crushed the head of the serpent. On yksi joka tuli ja hän murskasi käärmeen pään. And he got the keys of hell and death. Hänellä on kuolema ja tuonelan avaimet. And he's alive forevermore. Ja hän elää ikuisesti. And he says if you believe in him and give your life to him. Ja hän sanoo, että jos sä uskot häneen ja annat elämänsä hänelle. You shall experience the victory that he conquered for you. Niin sä tuut saavuttaa ja kokee sen voiton, minkä hän saavutti sinun puolestasi. And that's what Paul said in Romans chapter 1 verse 16. Sen tähden Paavali sanoo kirjeessä roomalaisille 1:16. That was just a little introduction before I read the verse. Tämä oli pikkuinen ennalle maistiainen siitä ennen kuin mä luen tämän. For I am not ashamed of the gospel. En, sillä minä en häpeä evankeliumia. For it is the power of God. Sillä se on Jumalan voima. Saving everyone who believes. Itse kullekin uskovalle pelastukseksi. The Jew first and also the Gentile. Juutalaisille ensin, sitten myös kreikkalaisille. Paul said, I am not ashamed of the gospel of Jesus. Paavali sanoi, että minä en häpeä evankeliumia. Because it is the only message that saves. Sillä se on ainoa sanoma, mikä pelastaa. It is the only message that heals. Se on se ainoa sanoma, mikä parantaa. It is the only message that can bring eternal life. Se on se ainoa sanoma, mikä voi tuoda iankaikkisen elämä. See all the other religious leaders in the past. Kaikki menneisyyden uskonnolliset johtajat. They're now in the grave. He ovat nyt haudassa. There are thousands of religions. On tuhansia uskontoja.
But there's only one empty tomb. Mutta on vain yksi tyhjä hauta. When you go to Jerusalem, kun sä meet Jerusalemiin, you see that he's not there, for he has risen. Sä näet, että hän ei ole siellä, sillä hän on ylösnoussut. There's only one name. On vain yksi nimi. Given to men by which we must be saved. Missä ihmiskunnan tulee pelastua. The name of Jesus. Se nimi on Jeesus. There's only one way to heaven. On vain yksi tie taivaaseen. There's only one way to God. On yksi tie Jumalan luo. His name is Jesus. Hänen nimensä on Jeesus. And it is this message. Ja se on tämä sanoma. That brings total freedom to man. Joka tuo täydellisen vapautuksen ihmiselle. Freedom in our spirit. Vapauden hengessä. Salvation. Pelastuminen. Your sins are forgiven. Sinun syntisi annetaan anteeksi. No matter what you've done in the past. Ei mitään väliä mitä sä oot menneisyydessä tehnyt. If you come to Jesus. Jos sä tuut Jeesuksen luo. With a sincere heart. Vilpittömin sydämin. You shall be forgiven. Niin sinulle annetaan anteeksi. The worst criminal you may know. Se ihan niinku kaikista pahin rikollinen mitä ikinä oot saattanut tuntea. If he repents. Jos hän katuu. And truly turns to Jesus. Ja todella kääntyy sydämestään Jeesuksen puoleen. What is repentance? Mitä parannuksen tekeminen tarkoittaa? Repentance is not just when you feel bad about your sins. Parannus ei tarkoita vaan sitä, että sä koet huonoa oloa sen tähden, että sä oot tehnyt jotain syntiä. People say I'm sorry about this. Ihmiset sanoo, että mä oon pahoillani tästä. But then they keep doing the same thing over and over. Mut he tekee sitä ihan samaa juttua uudestaan ja uudestaan. It's like I'm sorry I hit you. Mä oon pahoillani, että mä löin sua. But then again, I come and hit him again. Mut sit saman tien hän tulee ja lyö uudestaan ja sanoo, että mä oon pahoillani. But you keep doing it. Mut edelleen jatkaa sitä lyömistä. That's remorse. Se on niin kuin katumista. You feel bad. Sä kadut ja koet huonoa oloa. But you don't turn from it. Mut sä et käänny pois siitä. Repentance is when you feel bad. Say, Lord, forgive me. Parannuksen tekeminen on sitä, että kun sä koet huonoa oloa siitä synnistä ja sä sanot Herralle, että anna mulle anteeksi. I'm sorry, Lord. Mä oon pahoillani. And I want to change direction. Ja mä haluan muuttaa suuntaa. I want to change my mind. Mä haluan muuttaa mun mieltäni. And I want to change the direction I'm going. Ja muuttaa sitä suuntaa, mihin mä meen. You know, people say Jesus saw the lady with that committed adultery and he did not throw stones at her. Ja ihmiset ihmetteli, kun Jeesus ei heittänyt kiviä sen naisen päälle, joka jäi kiinni aviorikoksesta. That's right, he didn't. Hän ei tehnyt näin. However, mutta kuitenkin. He said go and sin no more. Mutta hän Jeesus sanoi, mene, äläkä enää syntiä tee. In other words, lady, I forgive you, but don't do it again. Hän sanoi siis, hei, nainen, mä annan sulle anteeksi, mutta älä enää jatka sitä. To the man at the pool of Bethesda, Jesus said, Bethesda lammikosla miehelle Jeesus sanoi, you are healed now. Sä oot parantunut. But don't go back to sin. Älä mene enää takaisin syntiin. Otherwise something worse may happen to you. Muuten jotain vieläkin pahempaa saattaa sinulle sattua. So repentance is when you turn from your sin and you turn to Jesus. Parannuksen tekeminen on sitä, että sä käännyt Jeesuksen puoleen ja sen jälkeen sä käännyt pois siitä synnistä. And the good news is very simple yet very powerful. Ja se hyvä uutinen on erittäin yksinkertainen, mutta siitäkin huolimatta erittäin voimakas. The gospel is so simple even a child can understand. Evankeliumi on niin yksinkertainen, että jopa lapsi pystyy sen ymmärtämään. I was 2 years old when I gave my life to Jesus. Olin 2-vuotias, kun mä annoin elämäni Jeesukselle. And I was 5 when I led my first soul to Jesus. Ja mä olin 5-vuotias, kun mä johdatin ensimmäisen ihmisen Jeesuksen luo. It was my kindergarten teacher. Se oli mun päiväkodin opettaja. Serious. I said, ihan oikeasti. Do you believe in Jesus? Mä kysyin, että uskot sä Jeesukseen. Let me tell you what he did for you. Saanko mä kertoa, mitä hän teki sun puolesta? Can I share with you what Jesus has done? Ja saanko mä kertoa, mitä Jeesus on tehnyt? And I would say Jesus died for your sins. Mä sanoin, että Jeesus kuoli sun syntejä puolesta. And I would say they nailed his hand. He naulitsivat hänen kätensä. And I would even make the sound tok tok tok. Ja mä tein jopa sen äänen tok tok tok. And
And he died for your sins and explained what sin was and you know what happened? She got saved. Ja mä niin kuin sanoin, että hän todella kuoli sun syntien puolesta ja mä selitin hänelle mitä synti tarkoittaa ja tää täti tuli uskoon. I met this lady after when I was a teenager and her husband got saved, her children got saved, the whole family got saved. Ja mä tapasin naisen sitten kun mä olin teini ja tämän naisen mieskin tuli uskoon, heidän lapset tuli uskoon ja heidän koko perhekuntansa pelastui. And I was 5 years old. Ja mä olin siis 5 kun mä jaoin tämän sanoman. That means a child can understand the gospel. Se tarkoittaa siis sitä, että lapsikin pystyy tämän evankeliumin ymmärtämään. It's not complicated. Ei se ole mitenkään monimutkainen tarina. But it is the most powerful message that the world has right now. Mutta se on kaikkein voimakkain sanoma, mitä koko maailma pitää sisällään. God is good. Jumala on hyvä. I don't know what people have told you, but he's good. En mä tiedä, mitä ihmiset on sulle kertonut, mutta hän on hyvä. Jesus said, if you who are evil know how to give good gifts to your children. Jeesus sanoo sanassa, että jos te, jotka olette pahoja, osaatte antaa hyviä lahjoja lapsillenne. How much more your heavenly father will give good things to those who ask him. Kuinka paljon enemmän teidän taivaallinen isänne antaa hyviä lahjoja niille, jotka sitä pyytävät. We have a good God. Meillä on hyvä Jumala. Amen. We have a good God. Meillä on hyvä Jumala. Who loves humanity. Joka rakastaa ihmiskuntaa. But man fell. Mutta ihminen lankesi. In the hands of a bad devil. Pahan saatanan käsi. We got good God, bad devil. Meillä on hyvä Jumala, huono saatana. You know, it's very simple, but people get complicated sometimes. Se on hyvin yksinkertaista, mutta ihmiset tekee tästä jostain syystä hyvin monimutkaista. And they believe that God is the bad one and the devil is doing good. Ja ihmiset monesti uskoo, että Jumala on se pahis ja saatana on se, joka tekee hyviä juttuja. You know, people get healed in church. Ihmiset parantuu seurakunnassa. And someone say, it's a lying spirit. It's a devil. Ihmiset sanoo, se on valehteleva henki, se tulee saatanasta tämä parantuminen. So the devil is doing good now, right? And God is the bad one. Eli onko siis saatana nykyään hyvän tekejä ja sit Jumala on se pahis. My Bible says how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power and he went around doing good and healing all who were oppressed by the devil. Mun Raamattu sanoo, että kuinka Jumala voiteli Jeesuksen pyhällä hengellä ja tulella ja Jeesus meni kylästä kylään tehden kaikkinaista hyvää. If you believe that, say hallelujah. Jos sä uskot tähän, sano hallelujah. So we got a good God. Joten meillä on hyvä Jumala. A bad devil. Ja paha pahis, saatana. A lying man. Joka valehteli ihmisille. The devil is a liar. Saatana on valehtelija. That's his most powerful weapon is a lie. Hänen vahvin aseensa on valhe. He's a bad devil, but he knows how to lie really well. Hän on tosi huono saatana, mutta hän tietää tosi hyvin, miten valehdella paljon. Said, did God really say that you cannot eat this fruit? Sanoiko Jumala todella sinulle, että et saa syödä tästä puusta? I don't really believe it's like that. He did not mean it. En mä usko, että Jumala ihan sitä nyt kuitenkaan tarkoitti. Eve, don't be so radical, come on. Älä Eeva on niin radikaali. Hey, come on. He's not that radical. Ei Jumala nyt ihan noin radikaalisti voi sanoa. You're not gonna die. Et sä kuole. Just eat it. Syö sitä. You'll be like God when you eat it. Susta tulee kuin Jumala kun syöt sitä. But the thing is that even Adam were already like God. They were in the image and likeness of God. Mutta totuushan oli se, että Eeva ja Aatami olivat jo kuin Jumalia, koska heidät luotiin Jumalan kuvaksi. But the moment they believed the devil, that's when they fell. Mutta se on hetki, he kun usko saatanaa, se oli se hetki, milloin he lankes. Be careful what you believe. Ole varovainen sen kanssa, mihin sinä uskot. Because it will impact your life. Koska se tulee vaikuttaa sun elämääsi. If you believe you're supposed to live sick for the rest of your life, guess what's going to happen? Jos sä haluat uskoa siihen, että tuut olemaan sairas koko loppuelämäsi, niin arvaappa, mitä tulee tapahtumaan. I believe you experience what you believe. Mä uskon, että sä saat kokea just sen, mihin sinä itse uskot. Your beliefs will majorly impact your life.
sun uskomukset itse asiassa todella radikaalisti tulee vaikuttaa, minkälaista elämää sä saat elää ja kokea. So when Eve believed the devil, sillä kun Eeva uskoi saatanaa, she fell. Hän lankes. And when Adam ate the fruit, ja kun Aatami söi siitä hedelmästä myöskin, he had received a gift from God. Hän oli saanut siis aluksi lahjan Jumalalta. Dominion. Hallintavallan. Over all the world. Koko maailman ylle. And when he fell, ja kun hän kaatui, lankesi syntiin. And he obeyed the devil. Ja totteli saatanaa. He gave the gift to Satan. Hän antoi sen lahjan, minkä hän oli Jumalalta saanut, saatanalle. And this is why the Bible calls Satan. Ja tämä on se syy, minkä takia Raamattu kutsuu saatanaa. The God of this world with little g. Tämän maailman jumalaksi pienellä j-kirjaimella. Man gave authority back to Satan. Ihminen antoi sen auktoriteetin saatanalle. But then Jesus came to restore all of that. Mutta sitten Jeesus tuli ja otti takaisin kaiken sen. He said, I'm not going to leave the crown of my creation alone. Ja hän sanoi, että mä en tule jättämään sitä luomakunnan kruunua, minkä isä loi, yksin. I'm not going to leave the masterpiece of my creation abandoned. Enkä mä tuu hylkäämään sit mun luomakunnan kaikkein parasta mestariteosta. I'm gonna come as a man and will overcome the devil as a man. Mä tuun ihmiseksi ja mä tuun voittamaan saatanan ihmisenä. And he did this on behalf of all humanity. Ja hän teki sen kaikkien koko ihmiskunnan puolesta. And he paid the price for our freedom. Ja hän maksoi sen hinnan meidän vapautemme puolesta. He shed his blood on my behalf, on your behalf. Hän antoi verensä minun ja sinun puolesta. And he rose again on the third day victorious. Ja hän nousi kolmantena päivänä voittajana. Sin could not defeat him. Ei synti häntä pystynyt ottamaan. Could not contain him. Ja saatana ei pystynyt häntä pidättämään. And death lost to him. Ja kuolemakin hävisi hänelle. He overcame sin, hell, death and the grave. Hän voitti synnin, kuoleman ja myöskin haudan. And he said, if any man comes to me. Ja hän sanoi, jos joku mies tulee luokseni. I will give him eternal life. Mä annan hänelle iankaikkisen elämän. And he shall never die. Hän eikä hän koskaan kuole. I'll give him the life of heaven. Mä annan hänelle elämän taivaassa. I'll restore my nature into him. Ja minä laitan oman luontoni takaisin häneen. I'll forgive, cleanse him and give him and her my Holy Spirit. Mä puhdistan hänet, annan hänelle anteeksi, ennalle esetän ja annan hänelle mun pyhän henkeni. And all they must do is to believe. Ja kaikki mitä heidän tarvitsee tehdä on vaan uskoa. It's not complicated. Ei se ole monimutkaista. It's not hard. Ei se ole vaikeeta. It's a step of faith. Se on uskon askel. To believe in the Son of God. Uskoa Jumalaa poikaa. That's the gospel. Se on evankeliumi. That's the good news. Se on se hyvä uutinen. You don't have to die and go to hell. Ei sinun täytyy kuolla ja mennä helvettiin. You don't have to live under bondage anymore. Eikä sun tarvi elää enää siteissä. He whom the Son has set free. Se kenen poika tekee vapaaksi on todella vapaa. If you're gonna clap to Jesus, you can clap louder than that. Jos sä haluut taputtaa Jeesukselle, sä voit taputtaa voimakkaasti Jeesukselle. That's the good news. Se on se hyvä uutinen. That's what Paul preached. Sitä Paavali saarnasi. That I give a command to reconcile man back to God. Ja hän antoi ihmiselle käskyn, että ihmiskunta on takaisin liitettävä hänen yhteyteensä. We have a message of reconciliation. Meillä on ennalleen asettamisen sanoma. Our message is not of condemnation. Ja meidän sanoma ei ole alaspainava ja syyttävä. It's a message of reconciliation. Vaan se on ennalle asettamisen sanoma. But we're living the end times. Mutta me eletään lopun aikoja. Yes, we are. Niin me ollaan eletään. But our message to the world. Mutta meidän sanoma maailmalle. We're offering the gospel. Me tarjoamme sille evankeliumia. Until we remain on the earth. Niin kauan kuin me tässä maapallossa pysymme. The church should be busy preaching the gospel. Seurakunnan tulisi olla kiireinen saarnatessaan evankeliumia. Pastor, there are so many scandals and there are so many this and so much of that.
mutta pastori, on niin paljon skandaaleita ja kaiken näköistä hommaa tuolla ja täällä ja tuolla. And this ministry this and this ministry that. Ja tuossa on palvelutyötä ja tuolla on tota. My message, my focus is the gospel of Jesus Christ because that's the only thing that can set people free. Minun keskittyminen ja minun ainoa sanoma on Jeesuksen Kristuksen evankeliumi, koska se on ainoa sanoma, mikä voi vapauttaa ja parantaa, pelastaa ihmisiä. And nothing on this earth will stop the gospel from moving forward. Ja mikään tässä maailmassa ei pysty estämään Jumalan evankeliumin eteenpäin menemistä. No preacher falling, nothing will stop. Stop the gospel from moving forward. Ei edes. Jesus is still saving, he's still healing, he's still delivering. Come on, somebody. Ei edes se, että joku pastoreista kaatuu johonkin syntiin. Jeesus yhä parantaa, Jeesus yhä pelastaa, Jeesus yhä vapauttaa. Yes. Yes. That's the good news. Se on se hyvä uutinen. The good news will not stop until Jesus comes back. Hyvä uutinen ei tule loppumaan ennen kuin Jeesus tulee toisen kerran takaisin. And people focus so much on the wrong. Ja ihmiset keskittyy tosi paljon siihen, että mikä meni pieleen. Yeah, but the church this, the church that. Mutta se seurakunta sitä ja tätä ja voi voi. I believe we're in trouble. Musta tuntuu, että me ollaan ihan pulassa. People don't care about God anymore. Ei ihmiset enää Jumalasta välitä. That's a lie. Se on valhe. Come on. People are desperate for a solution. Ihmiset on epätoivoisia, ne etsii ratkaisua. What did Jesus say when you see all these things happening? You just hide under your bed because no. Gotta wait for the rapture. Just hide it. Mitä Raamattu sanoo, että kun te näette näiden asioiden tapahtuman, menkää sängyn alle piiloon, sillä pian ylöstempaus tapahtuu. When you see all these things happening, wars and rumors of wars, pestilences, all these things that are happening. Hän sanoo, että kun te näette näiden asioiden tapahtuvien sotia, maanjäristyksiä, huhuja sodista, niin mitä? Lift up your head. Nostakaa päänne. Yes. Lift up your head. Nostakaa päänne. Be like, ei näin olla surullisia. I don't know. En mä tiedä. Mä oon tämmönen pikkukristitty. Nosta pääsi. Your redemption draws near. Sillä teidän pelastuksen päivä on lähellä. Wake up! Herätkää! Rejoice! Iloitkaa! Jesus is coming back! Jeesus tulee takaisin! He's coming back! Hän tulee takaisin! A glorious church! Kirkastettua seurakuntaa varten! Church that is on fire for him! Seurakunta, joka on tulessa häntä varten! A beautiful church! Kauniin seurakunnan luo! Full of the Holy Ghost! Joka on täynnä pyhää henkeä! Full of power! Täynnä voimaa! Full of the anointing! Täynnä voitelua! Full of the oil! Täynnä öljyä! Come on! Somebody's being blessed. Jotain siunata. Somebody's being blessed. Jotain siunata. Shakarapa. The gospel is the most powerful message. Evankeliumi on kaikkein voimakkain sanoma. We need the preaching of the gospel. Me tarvitaan evankeliumin julistamista tässä maassa. Hallelujah. When you try to carry no my message, I don't know. Jos sä yrität kantaa sitä sanoma, en mä oikein tiedä. You try to bring other messages. Ehkä sä yrität tuoda jotain muita sanomia sen joukkoon. The gospel is the message. Evankeliumi on se sanoma. The good news. Hyvä uutinen. That as long as we are here on the earth. Että niin kauan kuin olemme täällä maan päällä. You know what is stopping the Antichrist from fully manifesting on the earth right now? Tiedättekö te, mikä on se voima, mikä estää, että antikristus ei voi täysin astua esiin koko voimassaan? The church. Se on seurakunta. The church of Jesus Christ is the most powerful institution on the earth. Jeesuksen Kristuksen seurakunta on kaikkein voimakkain instituutti koko maapallolla. It's not the White House. Ei se ole Valkoinen talo Amerikassa. It's not Joe Biden nor Donald Trump. Ei ole Joe Biden tai Donald Trump.
It is not Vladimir Putin. Eikä Putin. It is not the Prime Minister of Finland. Eikä Suomen pääministeri. The most powerful institution in the world is the Church of the Lord Jesus Christ. Kaikkein voimakkain instituutio maailmassa on Jeesuksen Kristuksen elävä seurakunta. Because the church is the only one that has a message of eternal life. Sillä seurakunta on ainoa, jolla on ikuisen elämän sanoma. It's the church. Se on seurakunta. And Jesus said, I will build my church. Ja Jeesus sanoi, minä rakennan seurakuntani. And the gates of hell shall not prevail against it. Ja helvetin portit eivät pysty sitä murtamaan. Yes. That means the gospel will advance. Ja se tarkoittaa sitä, että evankeliumi menee eteenpäin. The gospel move forward. Se menee voimalla eteenpäin. And whoever tries to stop it will be run over. Ja kuka tahansa tulee sen eteen, niin se ajetaan ylitte. Look at this. I'm almost done. Katso tänne. Mä oon melkein valmis. About 35 years ago. 35 vuotta sitten noin. There was a country called the Soviet Union. Oli maa, jonka nimi oli Neuvostoliitto. And their main message of those guys was like, the government is God. Ja heidän pääsanomansa oli se, että hallitus on Jumala. There's no God. Ei ole Jumalaa. They criticized the Bible. Ja he kritisoi Raamattua. They did not believe this book. Eivät uskoneet tähän kirjaan. And they persecuted the church. Ja he vainos seurakuntaa. They tried to kill the gospel. Ja he yrittivät tappaa evankeliumi. But Soviet Union has fallen down. Mutta Neuvostoliitto kaatui. And all these leaders that tried to kill the gospel are now in the grave. Ja kaikki ne ihmiset, jotka silloin yritti vastustaa, ja ne johtajat, jotka yritti vastustaa evankeliumia, ovat tällä hetkellä haudassa. And the gospel is still being preached even in Russia. I was there last year. Ja evankeliumia edelleen julistetaan jopa Venäjällä, sillä mä näin sen ihan omin silmin, kun mä olin siellä viime vuonna. Stalin is in the grave. Ja Stalin on haudassa. Hallelujah. Lenin is on the grave. Lenin on haudassa. And all these communists were on the grave. Ja kaikki ne kommunistit on siellä haudassa. The gospel is still alive. Mutta evankeliumi elää yhä. The gospel is still moving forward. Ja se yhä etenee. Nothing will stop the gospel. Mikään ei tule estää evankeliumia. Mikä. Nothing. I'm excited about the gospel. Mä oon iloinen evankeliumista. Because it's the only message that covers every area of mankind. Koska se on ainoa sanoma, joka kattaa ihan kaikki alueet ihmiskunnan elämässä. Your spirit, your soul and your body. Sinun hengen, sielu ja ruumi. Jesus touches everything. Jeesus koskee kaikkea. Close your eyes for a moment. Sulje hetkeksi silmäsi. I feel the power of God. Mä tunnen Pyhän Hengen voima, Jumalan voima. There's an anointing in the gospel. The Bible says the gospel is the power of God. Raamattu sanoo, että evankeliumi on Jumalan voima. If you ever heard of evangelist Reinhard Bonnke? Jos saat koskaan kuullut evankelista Reinhard Bonnkesta? How many have heard about him? Kuinka moni teistä on kuullut hänestä? All of you, mostly everybody. Melkein kaikki teistä. He's with the Lord now. Hän on nyt Herran kanssa. But when he was in Africa once, he was preaching the gospel. Mutta kerran kun hän oli Afrikassa saarnaas evankeliumia. And a lady brought a dead man to be close to the platform. Niin joku rouva toi sinne semmoisen kuolleen miehen ja hän toi se siihen ihan lavan läheisyyteen. And as Reinhard was preaching the gospel. Ja kun Reinhard Bonnke saarnasi evankeliumia. He did not pray, but there's so much life and power in the message. Hän ei edes ehtinyt rukouspalveluun, koska hänen sanomassaan jo itsessään oli niin paljon voimaa. That the dead man came back to life. Että se kuollut ihminen heräsi ilman minkään näköisiä rukouksia. Because the gospel of Jesus is the most powerful message. Sillä evankeliumi Jeesuksesta on kaikkein voimakkain sanoma. Jesus saves. Jeesus pelastaa. Jesus heals. Jeesus parantaa. Jesus delivers. Jeesus vapauttaa. And Jesus is baptized with the Holy Ghost. Ja Jeesus kastaa meitä Pyhän Henkeen ja tuleen. And Jesus is coming back. Ja Jeesus on myös tulossa takaisin meitä varten. Hallelujah.
I don't know what your situation is. En mä tiedä mikä sun elämän tilanne on tällä hetkellä. But in him. Mutta hänessä. He not only has the solution, he is the solution. Hänellä ei vaan oo sitä ratkaisua, hän itse on se ratkaisu. For everything you need. Kaikkeen mitä sä tarvitset. I want you to stand your feet right haluan, now. Haluan että seisot. Nouskaa seisomaan. I'm telling you, I feel the anointing of the Holy Spirit. Mä koen Pyhän Hengen voitelun. For those who are watching online, get ready to receive where kaikki you are. Kaikki te, jotka olette myös siellä netin takana, olkaa valmiita vastaanottaa. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Very soft. On every eye closed and every head bowed. Laittakaa kaikki silmänne kiinni ja päänne alas. The gospel is the main message. Se evankeliumi on se pääsanoma, mitä me saarnataan. Yes, we believe in miracles. We see miracles happen all the time. Kyllä me uskotaan ihmeisiä ja me nähdään niitä jatkuvalla syötönä. But they are a consequence of the gospel. Mutta ne on evankeliumin seurauksia. I'm not a healing preacher. I'm a gospel preacher that manifests healing in Jesus' name. Mä en ole parannuksen saarna. Parantamisen saarnaaja, vaan mä oon evankeliumin saarnaaja ja Jeesus parantaa, kun mä julistan evankeliumia. Signs and wonders follow the gospel. Ihmeet ja merkit seuraavat julistettua evankeliumia. On every eye closed right now. Mä haluan, että jokainen pitää silmänsä suljettuna. Listen to me. Katso minua, ei kun kuuntele minua. Jesus loves you. Jeesus rakastaa sinua. He loves you so much. Hän rakastaa sua niin paljon. He does not want you to perish. Hän ei halua, että sä hukut. The Bible says he does not want anyone to perish. Raamattu sanoo, että hän ei toivoisi. As a matter of fact, the Bible says in 2 Peter that God is not, Jesus has not come back yet because he's giving people time to repent. Raamattu itse sanoo, että Jeesus ei ole sen tähden vielä tullut takaisin, että hän antaa ihmiskunnalle aikaa tehdä parannusta. And I want to ask you a question tonight. Ja mä haluan kysyä nyt kysymyksen sinulta. If tonight was your last night on planet Earth, jos tää olisi sun elämäsi viimeinen päivä, where would you spend eternity? Missä sä viettäisit ikuisuutesi? If you breathe out your last breath, jos sä nyt hengittäisit viime henkäyksesi, and you went into eternity tonight, ja menisit ikuisuuteen, are you 100% sure beyond the shadow of a doubt that you'd be in heaven? Ootko sä ihan 100% varma, että sä menisit taivaaseen? Maybe you're here tonight. Ehkä sä oot täällä tänään. Oh, but pastor, I go to church. That's not what I'm asking. Pastori, mä kyllä käyn seurakunnassa. Se ei ole se kysymys, mitä kysyin. Me going to a Mexican restaurant does not turn me into a Mexican person. Se, että mä käyn meksikolaisravintolassa, se ei tarkoita se, että mä muutun meksikolaiseksi. Maybe you're here tonight and say, Pastor Hermes, I'm not sure of eternity. Ehkä sä oot täällä ja sä sanot, että pastori Hermes, mä en ole varma mun ikuisuudesta vielä. I don't even like to think about it. Enkä mä edes tykkää itse asiassa miettiä koko asiaa. You better think because life is not forever on this earth. Sun on parempi miettiä sitä, koska nyt jos et sä mieti sitä, niin elämä ei ole pitkä, se on lyhyt. And there will come a day if Jesus tarries that you and I will meet the Lord. Ja Raamattu sanoo, että tulee päivä, jolloin me kaikki tullaan kohtaa oma luojamme. But it is the decision we make now that will determine where we spend eternity. Mutta se päätös, mitä me tullaan tekemään tässä ajassa ja nyt, niin se on se, mikä päättää, että mennäänkö me ikuisuudeksi minnekä. Maybe you're here right now and say, it's me, pastor, I don't know where I would go to eternity. I don't know, I would go to heaven. Ehkä sä oot se, joka sanoo, että hei pastori, mä en tiedä, että mihin mä meen, jos mä kuolen, meenkö mä taivaaseen vai helvettiin. But tonight I want to decide for Jesus. I want to make a decision for Jesus tonight. Mutta tänä päivänä mä haluan tehdä päätöksen seurata Jeesusta. And I want to know that I know that I know that I'm going to heaven. Ja mä haluan tietämällä tietää, että mä menen taivaaseen. I want to repent from my sins and I receive Jesus into my heart and I want him to write my name in the book of life. Mä haluan että parannuksen tehdä mun synneistä ja mä haluan että hän kirjoittaa mun elämän, mun nimen elämän kirja. If that person is you, jos se olet sinä, joka ajattelet juuri näin nyt, I just want you to raise your hand to heaven. Mä haluan, että sä nostat kätes ilmaa. Raise. Nosta sun kätes. Hi. Korkealle, korkealle. And wave at me. Vilkuta mulle. Wave.
Vilkuta mulle. Right there, yes. Come here, please. Tule tänne. Tule. Tule. If you raise your hand, come. Kaikki, jotka... If you raise your hand, come here. Kaikki te, jotka nostatte kätenne, tulkaa tänne eteen nyt. Tule. Tule eteen. Tule eteen. Joka nostit käteen, tule eteen. Ei tarvi pelätä. Tulkaa tänne näin. This is about eternity. Tässä on kysymys ikuisuudesta. Maybe you've given your life to Jesus before, but you're not living for him. Ehkä sä oot antanut elämäsi Jeesukselle, mutta sä et ole elänyt hänelle. You gave your life to Christ. Maybe you prayed a prayer, but you're not living for him and you're not sure about eternity. You need to come here right now. Ehkä sä annoit elämäsi Jeesukselle, mutta sä et ole elänyt elämää hänelle. Sun täytyy tulla tänne nyt. I feel there are more people that need to be here. Just kaikki, come. Kaikki te, tulkaa tänne näin. Levittäytykää vaan molemmin puolin alttaria. Let's make a line. Make a line. Ihan tänne näin voi tulla. Tehdä tähän näin. Kaikki vaan sieltä. Tänne näin. Ja toisella puolella on kans tilaa, jos sieltä puolelta haluaa joku tulla. If you need to make a decision for Jesus, tonight is your night. You need to be here at the altar right now. Jos tänään on se päivä, milloin sun pitää tehdä se päätös, niin sun pitää tulla tänne nyt. Do not play with this. This is serious business. Älä leiki mun kanssa ja tän asian kanssa. Tää on todella vakava asia. Sä et tiedä huomispäivästä. Nyt on se päivä. Now is the time for salvation. Nyt on pelastuksen päivä. Today is the day of salvation. Nyt on pelastuksen päivä. Run up here if you need to be here right now. Juokse tänne, jos sun täytyy olla täällä tänään. Ask your neighbor right next to you. Kysy sun naapurilta. Are you sure of eternity? Are you sure going to heaven? Mihin sä meet, kun sä kuulet? Those who are in the seat, ask if they are not sure, bring them here. Jos ei ole varmoja pelastuksesta, tuokaa heidät tänne. Tulkaa. Come. Tulkaa. Come. Tulkaa. Tulkaa. Right there. Make a line. Tehkää vaan enemmän pitemmälle. Help me make a line. Come. Tänne vaan tulkaa tänne sivulle. Come closer. Tulkaa lähemmäs tänne alttaria. Make room for the altar. Tulkaa. Eikö tänne vaan tänne eteenpäin, niin mahtuu kaikki. Tule. Tule tänne. Tule. Tule. Voi ottaa yhden stepin ihan tänne eteenpäin. Come, make room. Tehkää tila. I've come here all the way from America. Mä oon tullut tänne Amerikasta saakka. To bring you to the foot of the cross. Se, että saisin viedä teet. Joo, myöhemmin. Joo, sairauden puolesta rukoillaan erikseen. Joo. He wanted to ask if we are praying for the sick. Not right now. We'll pray, but joo, not right now. Joo. This is a prayer for salvation first. Elikkä nyt rukoillaan ihmisten puolesta tässä vaiheessa, jotka tarvitsee tulla pelastukseen. Sitten myöhemmin rukoillaan sairaiden puolesta. So right now I'm calling people to make a firm decision for Jesus. Nyt mä kutsun teitä tekemään päätöksen seurata Jeesusta. If you need to be here, run up here right now. Jos sun tulisi olla täällä, niin juokse tänne juuri nyt. Let's be quiet right now. Ollaan hiljaa nyt kaikki. I'll pray for everybody, but listen to me right now. If you're sitting down and you're not sure you're going to heaven, you need to come here right now. Jos et ole varma, joka vielä istut siellä penkissä, että pelastuksessa, jos sä kuolet, niin sun tulee tulla tänne just nyt. I want you guys to lift it. Listen, that's not hard to understand. I'm not praying for the sick right now. Elikkä nyt te rukoillaan niiden puolesta, jotka haluaa. I'll pray for every sick person. Niin kun hän tulee rukoilemaan siis kaikkien sairaiden puolesta, mutta se hetki. But I want nyt to make sure that you're living for Jesus. Mutta mä haluan varmistaa, että te kaikki elätte Jeesukselle. We'll pray for the sick. Me tullaan rukoilemaan sairaiden puolesta. Close your eyes right now. Sulkekaa silmänne. Lift your hands to heaven. Nostakaa kätenne taivasta kohti.
Why do we lift our hands to heaven? We're surrendering to the Lord. Ja nostetaan kädet sen tähden, että me ollaan antautumassa Herralle. We're surrendering to Jesus, saying, Lord, I need you. Sanokaa, Herra, minä tarvitsen sinua. I want the church to stand to your feet. Seiskää kaikki muutkin siellä seurakunta. Don't get tired on me right now. Älkää väsähtäkö nyt. Hallelujah. Stretch your hands to those who are here. Osoittakaa tai ojentakaa kätenne näiden puolesta, jotka on täällä alttarilla. And those of who are here, lift your hands right high. Kaikki jotka tuli tänne pyytää rukousta nyt, niin nostakaa kätenne ylhäälle niin hyvin kuin pystytte. Surrender to Jesus right now. Antaudutaan Jeesukselle. And I want you guys to pray with me. Ja mä haluan, että te kaikki rukoilette minun kanssani. I'm gonna give 5 seconds. If someone is out there and you would need to be here, run up here right now. Mä annan vielä 5 sekuntia aikaa, jos siellä on vielä joku, jonka tarvitsisi tulla tänne, mutta ei ole vielä täällä. I'm gonna give you 5 seconds to come to the altar. Saat vielä 5 sekuntia aikaa. 5 seconds. Run up here right now. 1, 2, 3, 4, 5. We're gonna pray right now. Nyt me rukoillaan. Everybody with eyes closed. Kaikki sulkekaa silmänne. Say out loud, Lord Jesus. Sanokaa, Herra Jeesus. Tonight. Tänään. I give you my heart. Mä annan sinulle sydämeni. Thank you for dying on the cross for my sins. Kiitos, että kuolit syntejeni puolesta ristillä. Say out loud. Sanokaa ääneen. Thank you for rising again on the third day. Kiitos, että nousit kuolleista kolmantena päivänä. Tonight I believe in my heart. Tänään mä uskon sydämessäni. And I confess with my mouth. Ja tunnustan suullani. Jesus Christ. Että Jeesus Kristus. Is my Lord. On minun Herrani. Say Jesus. Sano, että Jeesus. Forgive my sins. Anna minulle syntini anteeksi. Write my name in the book of life. Kirjoita elämän kirjaan nimeni. And give me eternal life. Ja anna minulle iankaikkinen elämä. Anna minulle iankaikkinen elämä. I believe. Minä uskon. You are the Son of God. Että sinä olet Jumalan poika. And I receive your forgiveness. Ja mä vastaanotan sinun anteeksi antosi. And I become today a child of God. Ja tänä päivänä minusta tulee Jumalan lapsi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Now look at me. Katsokaa minuun. Everybody look at me. Katsokaa minuun. The Bible says. Raamattu sanoo. Anyone. Kaikki. Who receives him. Kuka tahansa, joka vastaanottaa hänet. He gave them. Hän antoi heille. The power to become children of God. Voiman tulla Jumalan lapsiksi. The Bible also says. Ja Raamattu myös sanoo. If you believe in your heart. Jos sä uskot sydämessäsi. And confess with your mouth. Ja suullasi tunnustat. That Jesus is Lord. Että Jeesus Kristus on Herra. And God has raised him from the dead. Ja että Jumala nosti hänet kuolleista. You shall be saved. Niin sinut pelastetaan. So right now. Joten juuri nyt. By the authority of the word of God. Jumalan sanan auktoriteetilla. I want to tell you are saved. Mä haluan sanoa, että sä oot pelastettu. You are saved. Sä oot pelastettu. Yes. You are saved. Sä oot pelastettu. Not because of good works, because you believe his word. Ei sun tekojen tähden, vaan sen tähden, että sä uskoit sen sanan, mitä on julistettu. Now lift your hands to heaven right now. Nostakaa kätenne taivasta kohti. Close your eyes. Oh, I feel the love of Jesus. Mä tunnen Jumalan rakkauden. And the power of the Holy Ghost. Jumalan pyhän hengen voima. Touch! Kosketa! Rambamba! Filled! Täytä! Siellä on kopparia, anna mennä. Fill her with the Holy Ghost, Lord. Rambando remeginda rambo bo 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 bo. Speak in tongues in Jesus' name. Speak in tongues. Be filled with the Holy Spirit right now. Pyhällä hengellä just. Rambando steki ramuri pa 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 pa. Fire. Tulta. Filled. Jesus, he loves you so much.
Hän rakastaa sua niin paljon. Touch. Kosketa. Shaka. Put your hands with him right now. The precious anointing. Touch. Kosketa. Power. Voima. Power. Voima. Touch. Kosketa. We'll pray. Close your eyes. Touch. Touch. Kosketa. Be healed. Be free. Be filled with the Holy Ghost. Touch. Touch. Shanta kura masanto, shanta raba baba basto kura bobo boste, ramba la buste kevlam buste, ramba lasto kura mambra baba baste, ramba ba shande, shando krapasata, nukrobo se prefapa. Fire of the Holy Ghost. Oh, it's the Holy Ghost. Hallelujah. Kiitos, thank you, Holy Spirit. Kiitos, Pyhä Henki. If you're watching online, receive the anointing right now. Jos sä katsot siellä netin päässä, receive the touch of heaven right now. Kosketus ja voitelu juuri. Touch. Kosketa. Touch. Kosketa. You did not come here to watch a meeting. Tullut katsomaan tänne kokousta. You came here to be part of the meeting. Sä tulit olemaan osa tätä kokousta. Worship Jesus. Ylistä Herraa. Give more volume. I exalt thee. Lisää vähän parantaja. He is the deliverer. Hän on vapauttaja. Sinua.
sinua. Herra niin. Herra niin. Korota sinua. Korota sinua. Korota sinua. Korota sinua. Korota sinua. Korota sinua. Just the voices. Korota sinua. Sing it all over this room. Koko huone laulaa. Korota sinua. He wants you to worship tonight. Me halutaan, että ylistys tänä. Ylistäkää. Korota sinua. Hän on sinun Jumalasi. Herrani. Step it up and go. Korota sinua. Come on. Korota sinua. Sing it louder to the Lord. Korota sinua. Korota sinua. Korota sinua. Herani. Just one more time. The church, come on. Korotan vielä sinua. Kerran. Seurakunta mukana. Put your eyes on Jesus. Korotan sinua. No, laita katseesi Kristukseen. Korotan sinua. Korotan sinua. Herrani. Herrani. Rema mama mama. Seurakunnan pastori paikalla. Shakara papa. Herra. Herrani. Listen, if you're sick in your body right now. Jos saat sairas sun ruumiissas juuri nyt, kuuntele minua. There's an anointing here. Täällä on voitelu paikalla. To heal. Joka parantaa. Your body. Sun ruumiin. As we worship Jesus. Ja kun me palvotaan Jeesusta. He is the miracle worker. Hän on se, joka tekee ihmeitä. Don't wait for my hand. Listen, I believe in the laying of hands. I believe it. Älkää odottako vaan sitä, että minä tulen teidän luokse ja kosketan. Mä uskon kyllä näihin kätten päälle panemisen voimaa. But above all things, put your eyes on Jesus. Mä kyllä uskon ja mä tuun tekemään sitä, mutta laita katseesi Kristukseen. Put your eyes on Jesus. Laita katseesi Kristukseen. He is the healer. Hän on parantaja. I want you to just close your eyes. Mä haluan, että suljet silmäsi. Herrani. Herrani. Korotan sinua. Sinä, sinä, Herra, olet korotan. Korotan sinua.
listen to me right now. Kuuntele mua juuri nyt. Soft, soft. I want you to do something by faith. Mä haluan, että teet jotain uskon kautta juuri nyt. I want you to put your hands where the sickness is. Mä haluan, että sä laitat kätes siihen kohtaan sun kropassa, mikä on sairaan. Where the pain is. Tai missä kipu on. Just put your hand there. Ja laita kätesi siihen nyt just tässä hetkessä. Just do it by faith. Tee se uskon kautta. If people can get healed on television watching a program that was pre-recorded. Jos ihmiset pystyy parantumaan ohjelman kautta, joka aikaisemmin nauhoitettiin Amerikassa ja lähetettiin tänne sitten. They surely can and get healed in the meetings as well. Niin he todellakin pystyy parantumaan voitelun kautta pelkästään tässä kokouksessa ilman. But don't be trying to figure out how it's going to happen. Just obey the Holy Spirit. Älä yritä kuitenkaan pähkäillä, että miten se tapahtuu, vaan tottele Pyhää Henkeä. Just put your hand right there. Pistä kätesi sinne. And Jesus is gonna do the miracle for you right ja now. Ja Jeesus tulee tekemään sen ihmeen sinulle. Some of you will feel the power of God touching your body right now as you lay hands on yourself. Sinua, kun sä laitat kätesi itsesi päälle. The power of the Holy Spirit is coming right where you Jumala, are. Jumala, Pyhä Hengen voima tulee juuri sinne, missä juuri nyt on. And that pain is going to leave. Ja se kipu lähtee. That tumor is going to disappear. Se kasvain lähtee. That deafness is going to go. Se kuuros lähtee. Put your hand right there where it hurts. Laita kätesi sinne, missä sattuu juuri nyt. Where the problem is, put your hand there. Se, missä se kohta on, missä on ongelma. Laita kätesi sinne. And I'm going to release the word of God. Ja mä tuun vapauttamaan Jumalan sanan. And I believe you will be healed in Jesus' name. Ja mä uskon, että sä tuut pelastumaan Jeesuksen nimessä. He is the Lord who heals us. Hän on Herra, joka parantaa meidät. I am the God. You know that? Minä olen Herra. That healeth thee. Sir, you have to close his eyes and obey what the Holy Spirit is saying. You are the Lord. Just close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes, sir. I'm going to pray right now. And you heal my disease. You are the Lord, my healer. Touch! In Jesus' name, I curse the pain from your body. In the name of Jesus, I come against the spirit of infirmity. I come against that disease. I come against that pain right now in the name of the Lord Jesus Christ. And I release the power of God over your body now in Jesus' name. Be healed. Close your eyes right now. Sulkakaa silmänne. And I want you to believe. Ja mä haluan, että uskotte. He is the healer. Hän on se, joka parantaa. He is the healer. Hän on se, joka parantaa. I am the God. That healeth thee. That healeth thee. I am the Lord. I am the Lord. Your healer. I said my word. Listen to me right now. Kuuntele minua juuri. Listen to me. Kuunnelkaa minua. Listen to me right now. Kuunnelkaa minua. You have to put your eyes on the Lord. Teidän täytyy keskittyä Kristukseen nyt tässä hetkessä. Yes, I'll pray for you. Kyllä mä tuun rukoilen teidän puolestanne. But you have to understand. Mutta teidän tulee ymmärtää se. You can receive your healing even right there where you are. Että juuri nyt siellä missä ikinä sä istutkaan, sä voit vastaanottaa parantumiseen, jos sä laitat sun koko uskosi Jeesukseen. You worship him. Sä palvot häntä. You ask him. Sä kysyt häneltä. And he'll touch you. Ja hän koskettaa sinua. But you have to understand that. Meidän täytyy ymmärtää se.
Close your eyes. Sulje silmäsi. Put your hand where the pain is. Laita kätesi sinne missä se kipu on. And I'm going to pray right now in the name of Jesus. Ja nyt mä rukoilen Jeesuksen Kristuksen nimessä. Keep playing now. Keep playing. Father, in the name of Jesus, Isä Jeesuksen nimessä, I pray for every sick person. Mä rukoilen jokaisen sairaan ihmisen I pray puolesta. Your power will touch them right now. Mä rukoilen, että sun voimas koskettaa heitä I juuri command nyt. Every pain. Mä käsken kaikkea kipua. I command every spirit of infirmity. Mä käsken kaikkea heikkouden henkeä. To go! Menemään! Sickness go! Mä sairaus lähde. Disease go! Heikkous lähde. Pain go! Kipu lähde. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Be healed. Parane. Be healed. Parane. I command the pain to leave you mä right now. Mä käsken sitä kipua lähtemään juuri nyt. Deafness go! Kuurous lähde. Paralysis go! Paralysis. Halvaantuminen lähde. Pain go! Kipu lähde. Heart disease go. Sydän ongelmat lähtekää. In Jesus' mighty name. Jeesuksen nimessä. In Jesus' name. I command that pain to leave him once and for all and not come back. Pain, go and don't come back. In Jesus' name. The touch of God in your body. You felt kuinka something. Moni teistä koki, että Herra kosketti teitä? You felt something in your body. Jotain ruumiissa tapahtui. What did you feel? Mitä koit? How many felt the power of God in your physical body? Kuinka moni teistä koki fyysisessä kropassa ruumiissa, että Pyhä Henki liikkui siellä, että Jumala kosketti? Mitä tapahtui? Did you have pain? And how are you feeling right now? Warm, good. Amen. What? Elikkä hän sai kokea äsken niin kuin, että Jumalan lämpö tuli hänen yllensä ja hänellä on ollut migreenin päänsärky, se lähti pois ja nyt on hyvä olo. Vibration in the body. The Lord presence came with the vibrating body. Her body vibrated. Did you have any pain? Oliko sulla jotain kipua tai sairautta? No. Amen. He was getting the belief that he will be healed. All the pain is not fully gone yet, but he has the faith for it now. And that there will be life left. Keep walking. Kävele. Anybody else felt the power of God? Kuka muu kokiko joku muu Jumalan voima? Raise your hand. Nostakaa kätenne. You felt God's power touch you. Raise your hand. Jos sä koet, että Jumalan voima kosketti sua, niin
Nosta kätesi. What did you feel? Mitä sinä koit? What did you feel?